Anteeksi herra. Anteeksi. Oletteko tämän Embit Indica? Minä olen se. Joo, etteikö? Mä oon tota Panu Herkkö tosta 7-päivälehden toimituksesta. Ota video vaan. Tota, etteikö te ole Evelin Ilveksen isä? Kyllä, kyllä, kyllä. Joo, mites tota, kun meitä, tästä on tullut aika paljon vinkkejä, että te käytte kuitenkin täällä leipäjonossa, vaikka teidän tytär on kuitenkin Viron presidentin. No, no ei se mitään. Mitä se teille kuuluu? No lähinnä ihmetellään sitä, että hänhän on varsin varakas nainen, niin eikö hän auta isää taloudellisesti muun muassa ruokakustannuksissa? Mä käyn esimerkki se, siksi, että saa tavata ihmisiä ja keskustella, ei sen ruoan takia erittäin. Kerran viikossa käyn, mutta jos annetaan, se otan mukaan. Okay. Mutta ei ole nälkä kokonaan. Mulla on kaksi sitä jääkaappia täynnä ruokaa aina. Okei, kuinka usein te tapaatte Eveliniä? No, jos mä käyn joka kuukausi Virossa ja sitten tavallisesti tapaan. Viimeksi tapasimme, hänellä oli syntymäpäivä 20. huhtikuuta. Täytti 45 vuotta ja sitten se kutsui minut sinne Katriorkun ja tavattiin. Ja sitten se kertoikin, että uusi valtiovierailu on edessä, mentiin Kanadaan. Ja, niin että joskus tavataan, kun mä olen Virossa. Onko teillä hyvät välit? Kyllä on hyvät välit. Ja hän kutsui tulla kesällä sinne, missä se maatalopaikka on siellä Ermassa. Mä ei ole nyt pitkään aikaa siellä käynyt, mutta sinne tulee mennä ja tulee ennen tarkistaa, onko on paikalla ja siellä on poliisin valvonta joka päivä. Tulee ilmoittaa etukäteen. Oletteko te kauan asuneet Suomessa? 20 vuotta. Vuodesta 1992. Oletteko te eläkkeellä nytten? Mä olen eläkkeellä, joo. Mä tulin tänne niin, että mulla oli toinen avioliitto inkeriläisen suomalaisen kanssa. Ja sen perheen jäsenenä mä tulin tänne. Mulla oli kyllä hyvä asema oli Virossa. Mä olen maatieton tohtori ja tein tutkimustöitä, mutta kun Viro itsenäisyys sitten äkkiä katosivat kaikki mahdollisuudet ja tulimme tänne, mutta tässä ei sen tutkimuksissa, mitä mä olen tehnyt Virossa ja neuvostoaikana, ei ollut kiinnostusta ja mä ei ollut saanut tässä tehdä tutkimustöitä, mutta olen ollut töissä kyllä pari kertaa. Olen ollut koulussa ja firmassa. Ja saan tästä eläkkettäkin. Aivan, aivan. Okei, no mutta ei me haluta enempää teitä häiritä, että oikein hyvää kevään ja kesän odotusta teille. Ja tuleeko juttu Seiskassa? Kyllä, mahdollisesti. Ja minkä numerossa? Ensi viikon torstai. Torstai, no siis mä ostan sen. Hyvä, joo. Kiitoksia. Hyvää jatkoa. Yes. Kiitos.